Moikka moi taas! Mä hyppään tästä ihan suoraan nyt työn touhuun, mutta selittelen kyllä, että mitä tänään oikein tehdään. Mulla on tässä täksi jouluksi 3 joululahjatilausta työn alla. Elikkä näiden heppojen pitäisi ennen joulua ehtiä perille. Ja tänään mä tosiaan viimeistelen nämä, että saan sitten postitettua. Ja mä näitä eilen illalla tossa aika myöhälle tein. Ja oikeastaan sain kaikki paitsi tämän valkopään siihen pisteeseen, että puuttuu enää valopilkut. Ja tällekin pitää enää ommella nämä sieraimet ja sitten täältäkin puuttuu vaan valopilkut, jotta ei tässäkään sen enempää työtä ole. Mutta mä ompelen nämä sieraimet nyt tästä nopsaan kiinni ja näytän sitten noita muitakin heppoja vähän tossa samalla kun tehdään sitten niille valopilkut. Ja tämä video tulee ihan syystäkin nyt joulun jälkeen, koska ei nyt videolla paljasteta lahjan saajille, että minkälaisia heppoja sieltä on tulossa, jos itse lahjan saaja ei tosiaan tiedä. Taisi olla kaikki näistä 3 tilauksesta nyt niin kuin vanhempien tilaamia, joten ei spoilata näitä heppoja nyt sitten ennen joulua. Voi olla, että julkaisen vasta tammikuun puolelta videon. No, tähän nyt näette, että milloin tää sitten on julkaistu. Mutta kuitenkin halusin nyt vähän kuvailla teille jotain materiaalia taas. Tää tosiaan viimeistellään nämä hepat ja sitten mulla on tuolla myös 3 myyntiheppaa. Pari niin kuin pikkuponia ja sitten 1 miniponi. Niin nekin pitäisi tuossa viimeistellä. Ne on kaikki täytetty, eli pitäisi seuraavana tehdä korvat ja niin poispäin. Mutta ainakin jonkin verran nyt tässä teen näitä keppareita. Ja sit pitää ainakin tuolle yhdelle joululahjatilaukselle pitäisi myös tehdä suitset. Niin tekaisen myös ne tässä. Ja katsotaan mitä muuta sitten tehdään näiden joululahjatilausten lisäksi. Että varmaan jatkan noita myyntiheppoja johonkin pisteeseen asti. Mutta ommellaan vielä toinenkin sierain kiinni. Seuraavana tähän nämä valopilkut. Mä teen eka tälle ruskealle hepalle. Näin. Elikkä tällainen ruskea karvakaveri. Se on nyt valmis. Tai no tälle pitää vielä keksiä kyllä tiedot. Ja sit se pitää myös kepittää vielä. Otetaan sitten tämä heppa. Tää pitää myös sitten kepittää, mutta muuten on valopilkkojen jälkeen valmis. Tällä kaverilla on itse asiassa suussa vielä ompeleet, eli täyttämisen jäljiltä unohdin purkaa ne, niin puran nyt ensin noi ompeleet tuolta ennen kuin sitten teen noi valopilkut. Eli yleensä mä laitan vaan nuppineuloilla suun kiinni niin kuin täyttämisen ajaksi, että se pysyy niin kuin kiinni, että siitä tulee sellainen napakka ja että siitä ei tule vinoa. Mutta tällä hepalla mä nyt koitin, että jos mä ihan ompelen tän kiinni, siinä olisi nyt valopilkut kaikilla. Tässä välissä mä otan kuvat tästä valkopäästä, jotta mä saan laitettua heti sille tilaajalle. Mä otan varmaan ihan vaan puhelimella muutaman kuvan, koska tilaaja halusi tästä kuvat etukäteen. Niin jos se tämän päivän aikana kerkeisi ne kuvat kattoon, niin saisin sitten huomenna postittaa muiden kanssa. Mutta mulla on tullut sähköpostiin 1 uusi tilaus, niin mä otan sen tossa vastaan. Ja sitten mä varmaan aloitan tekemään tuolle punaruskealle näitä suitsia. No niin, nyt mä teen sitten tolle punaruskealle hepalle noi enkut. Siirryin vaihteen vuoksi tähän keittiön pöydän ääreen. Ja aloittelen leikkaamalla noi tekonahkapalat. Sori muuten, jos varsinkin tässä keittiössä välillä kuuluu tuo ilmastoinnin ääni tuolta taustalta.
mä en voi sille mitään, se on niin pienellä kun mä sen täältä asunnosta saan säädettyä. Se on ollut väärin säädettynä koko talossa siitä lähtien kun tuli uusi isännöitsijä. Joten sori jos toi tollanen pauhaus tuolta taustalta häiritsee teitä. Se kyllä häiritsee ihan muakin täällä asuessa, että mutta sille ei nyt voida mitään. Niin ja siis sanottakaa nyt, että tosta ilmastoinnista kyllä on laitettu viestiä isännöitsijälle useamman kerran. Ja samaten on laittanut myös vuokranantajalle. Mutta asialle ei ole mitään tehty. Jotta joo, semmoista täällä. No niin, siinäpä on nyt tämän hepun suitset. Elikkä tämmöset ruskeat tekonahkasuitset, joihin tuli sitten toi olympiakuolain ja siis nimenomaan tää aitometallinen. Elikkä muuten ihan perusenkut, mutta tosiaan kuolaimena on toi olympia. Seuraavaksi tän hepan kohdalla on enää vain pakkaaminen. Eli tää tosiaan menee ilman keppiä. Kepitetään sitten näitä heppoja. Ja aloitetaan vaikka tästä ruskeasta. Ja siis mä jo täyttäessä kaivan niin tälle kepille sopivan paikan jokaiseen heppaan. Että se on sitten helpompi laittaa tuo keppi. Ei tarvi ruveta täytteitä sieltä purkamaan. Tästä hepasta muuten tuli tällainen tosi kiva solakka ja muutenkin tämmönen niin kuin mukava ryhdikäs. Täällä on tosiaan tukikangas. Vaikka karvakankaassa nyt ei tukikangasta tarvikaan, niin kyllä se silti ehkä pikkusen tekee tällaisen jotenkin ryhdikkäämmän olosen myös karvakangashepasta. Ei siinä mitään valtavaa eroa ole, mutta kuitenkin ihan mukava. Joo. Ja mullahan on se kepin kiinnitystutoriaali olemassa. Eli siinä näytän vähän paremmin just miten mä kepitän hepan. Mutta nyt tää heppa on siis pelkästään narulla tuolla kiinni. Ja sitähän ei saa tästä kepistä tässä kohtaa enää irti. Ja mä laitan sen niin napakasti, että sitä ei pitäisi niin kuin saada. Muuten kuin sitten jos ihan oikeasti niin kuin kaikilla voimilla vedät sitä, niin sitten pystyt saamaan sen. Mutta tavoitteena on kiinnittää heppa tosiaan keppiin niin, että se ei siitä lähde irti edes rajummassa käytössä. Joten tämän lankakiinnityksen päälle mä laitan vielä tällaista vahvaa teippiä. Mä laitan tämän teipin tähän niin kun hepan kiinnityskohtaan tosi napakasti kiinni. Elikkä että se puristaa niin kun tämän hepan vielä napakammin kiinni tuohon kepin ympärille. Sitten mä laitan niin kun tähän alemmas, eli teippaan sen kiinni tähän keppiin. Tää hepan kiinnityskohta loppuu suunnilleen tässä kohtaa, niin mä laitan vielä pari senttiä sen alapuolelle tätä teippiä. Eli näin. Nyt se hevonen on
vahvalla teipillä kiinnitetty tähän keppiin, eli teipattu kiinni. Ja sitä ei saa tästä enää vetämällä pois, ilman että purkaa tämän koko teipin ja langan tosta. Ja sitten vielä vähän niin kuin varmistus ja muutenkin, että saadaan tää näyttämään siistimmältä, niin mä laitan tähän kiinnityskohan ympärille sellaisen kangassuikaleen. Elikkä suunnilleen samanvärisestä kankaasta, mitä tää heppakin on. Tähän mä yleensä käytän niinku fleeceä, koska se on vähän mukavamman tuntunen kädelle kuin vaikka joku karvakangas. Eli sen takia aion tee niinku tätä kangassuojaa samasta kankaasta kuin mitä heppa on. Paitsi sitten jos kyseessä on fleeceheppa. Eli tosiaan suunnilleen tällainen neliöpala, joka on niinku alareunasta pikkusen kapeampi, koska tää on tietysti täältä ylhäältä leveämpi tai niinku paksumpi kuin sitten tää itse keppi. Ja sitten mä otan neulaa ja lankaa ja ompelen tän kankaan eka heppaan kiinni. No niin, nyt tätä kangas on tosiaan ommeltu kiinni heppaan tänne alas. Eli se on hevosessa kiinni. Seuraavaksi mä ompelen tän etuosan tästä kiinni. Ja ennen kuin mä ompelen ihan kokonaan tän kiinni tähän, niin mä otan vielä kaksipuoleista teippiä, eli mulla on tällaista suht vahvaa läpinäkyvää kaksipuoleista teippiä. Mä laitan sen suunnilleen tuohon kohtaan, niin kuin mihin toi kangas loppuu, mutta kuitenkin niin, että se tulee tän niin kuin, harmaan teipin pikkusen niin kuin yläpuolelle, joku puoli senttiä. Varmistetaan, että se on ihan kunnolla siinä kiinni. Ja näin. Siinä meillä on viimeistelty hepan kiinnitys. Ja se ei siitä tosiaan mihinkään liiku, eikä heilu kepissä. Mä en muista, että olikohan se noin vuosi sitten, multa ostettiin myyntiheppää ja se haluttiin kepin kanssa. No, mulla oli silloin jo tää kiinnitystapa käytössä, eli ensin napakasti langalla, sitten vielä toi teippi. Sitten tulee vielä tää suoja, joka on ommeltu kiinni hevoseen ja kepin ympärille, ja se on vielä täältä alareunasta vahvalla kaksipuolisella teipillä kiinni, eli se ei tästä niin kuin lähde irti, vaikka yrittää. Niin, mulla tosiaan ostettiin se hevonen kepitettynä, ja sieltä tulee sitten jonkun ajan päästä viestiä, kun sitä tilaaja, tai siis ostaja oli saanut se hevosen, että hevonen on irronnut kepistä. No, mä pyysin siinä kohtaa kuvia ja näin. No, kuvia en ikinä saanut, mutta kuulemma postipaketissa ottaessa tämä kangassuoja oli kokonaan lähtenyt irti. Siis tämä suoja, joka me äsken ommeltiin kiinni tähän hevoseen, ja joka on siis kepin ympärille ommeltu kaksipuolisella teipillä kiinni, niin se oli kuulemma irronnut sieltä kokonaan. Ja sitten jotenkin mystisesti koko hevosen pää oli siis irronnut kepistä, eli sieltä oli ilmeisesti purkautunut sekä teippi että ne langat. Ja en tiedä miten, en ikinä saanut siitä kuvia, koska mä sanoin, että se ei voi olla mahdollista. Jotta se hevonen ei lähde siitä kepistä irti, paitsi jos sä otat tän suojan pois ja sitten sen teipin pois. Ja sitten sun pitää oikeasti ihan täysillä vetää, että sä saat niin kun sen lankakiinnityksen kanssa sen hevosen siitä kepistä irti. Että tää hevonen on kyllä niin napakasti kepissä kiinni, että se ei ihan mennyt silloin mulle läpi, että heppa vaan irtosi siitä kepistä. Koska mä tiedän tosiaan, että näitä heppoja menee ihan pienille lapsillekin, niin sellaisille, jotka ei välttämättä nyt vielä osaa tai tiedä, miten keppareita pitäisi käsitellä, niin ihan sen takia tehdään tosi tykkykiinnitys, että se ei tosiaankaan edes vahingossa tai edes yrittämällä lähde siitä kepistä irti, jos sä et ala purkamaan tätä kiinnitystä. Mutta semmonen pikku tarina tähän väliin. Tässä on nytten tämä tilari ihan valmis.
Eli tää on tällainen ruskeasta karvakankaasta tehty. Tällä on tällainen piirto ja sitten musta villalankaharja. Ja tää tosiaan menee kepin kanssa. Ja tälle pitää vielä joku tiedot keksiä. Mutta se tehdään vasta vähän myöhemmin. Siirrytään sitten tämän valkopäisen kaverin kepittämiseen. Elikkä ihan samalla tavalla kepitän kuin tuon toisenkin. Paitsi että sitten se kangaskiinnitys tulee tästä mustasta fliisestä luonnollisesti, kun hevonen on musta. No joo, mun piti vaihtaa kameraa tuossa, kun se loppui kesken lauseen. Mutta siis oli sanomassa sitä, että täyttämisellä on tosi iso merkitys siihen, että millainen siitä hevosesta niin kuin tulee loppupeleissä. Koska siis täytöllä sä saat täysin tikkusuorasta hevosesta vaikka kuinka vinon, jos se on täytetty huonosti. Näitä esimerkkejä on omissa hepoissa nähnyt valitettavan paljon, mutta onneksi nykyään suurin osa hepoista menee täytteiden kanssa ja enenevissä väärin vielä kepin kanssa, mikä on tosi positiivinen juttu. Se on tosi harmi, jos te ostatte hyvän hevosen, mutta ostatte sen ilman täytteitä ja keppejä. Sitten ette osaakaan sitä kunnolla täyttää ja sit se on vähän vino ja sellainen muhkurainen, niin se on mun mielestä tosi harmi. Mä haluaisin, että jokainen, joka multa hepan ostaa tai tilaa, niin pystyisi niin kuin nauttimaan siitä laadusta, mitä se heppa on. Sehän maksaa tietysti enemmän täytettynä ja kepitettynä se hevonen, jotta osa sitten säästää siinä. Sen ymmärrän ihan täysin. Mutta mikäli vain mahdollista, niin ottakaa please täytteiden ja kepin kanssa hevonen, kun ostatte tai tilaatte sen. Ja toi kepityskin siinäkin vaiheessa ihan helposti pystyy tekemään hevosesta vinon tai sellaisen niin kuin tasapainottoman, että niin kuin toinen puoli hepasta on painavempi, jos se keppi on siellä vinossa. Eli toi kepittäminenkään ei ole mikään ihan niin yksinkertainen juttu kuin mitä se näyttää. Eli mullakin saattaa vaan näyttää, että mä vaan työnnän se kepi sinne, mutta mä oon siis jo täyttäessä jättänyt sellaisen niin kuin kolon sinne kepille, jotta se on sitten helppo työntää sinne, että ne vanut ei sitten liiku sen kepin edessä, kun sen kepi sinne laittaa. Eli sekin on sellainen kohta, missä voi mennä vikaan ja millä voi niin sanotusti pilata ihan hyvänkin hevosen. Eli jos haluatte tällaisilta välttyä, niin ottakaa hevonen sekä täytteiden että kepin kanssa. Se lisähinta, mitä mäkin otan siitä, niin se on yllättävän pieni summa siitä, että onko se hevonen sitten sellainen, että sä pystyt siitä nauttimaan vai onko se sitten epäonnistuneella täytöllä ja sä et sitten tykkääkään sitä käyttää. Tai että keppi on vähän vinossa tai se hevonen heiluu siinä kepissä, niin se on tosiaan pieni hinta siitä, että maksatte sen täytön ja kepityksen hinnan siinä. Mutta näin, nyt on myös tämä musta karvakankainen heppa kiinni kepissä. Joten tällainen pieni niin sanottu saarna siitä, että miksi kannattaa ostaa tai tilata hevonen sekä täytteiden että kepin kanssa. Se on hyvin pieni hinta siitä, että se hevonen tulee näyttämään kivalta ja että se on suora joka puolelta. Ja että siinä ei ole mitään kyhmyjä tai tyhjiä kohtia täällä. Ja että se keppi on suorassa. Se keppi ei liikuta näitä täytteitä täällä, jolloin just tulisi vaikka ryppyjä tai monttoja tai patteja tähän hevoseen. Mä otan taas tähän väliin pienen tauon. Oottelen vastausta tämän hepan tilaajalta, että oliko sellainen, mitä hän nyt toivoi. Ja sitten ainakin nyt pakkaan tuon ruskeen ja sitten on velpoatilarin ja tämänkin, jos mä saan vastauksen siltä tilaajalta. Ja katsoo, teekö mä tänään myöhemmin nyt vielä noita myyntiheppoja. Ja varmaan tulee vasta ensi vuoden puolella myyntiin. Riippuu vähän, että miten mä saan nyt tässä joulukuun aikana vielä edistettyä niitä. Mutta joo, mä teen tässä välissä nyt vähän jotain muuta. Vielä kun nyt on ulkona vähän valosta, niin mä otin näistä tilareista kuvat. Eli kun nyt on kaikki valmiina. Ja tosiaan tälle ruskealle menee tää sininen pehmoriimu mukana. Ja nythän sai tilareiden mukaan valita tietyistä luetelluista varusteista, niin kuin siis joulutilausten mukaan, ja tuolle ruskealle haluttiin tuo riimu. Näistä muista ei kuulunut mitään, että niille ei nyt sitten laiteta mitään. Mutta tosiaan kuvat on nyt otettu ja seuraavana mä sitten pakkaan nämä. Ja sen jälkeen mä jatkan varmaan noiden myyntiheppäin parissa. Eli mä kaivoin ne tuohon jo valmiiksi esille. Muistinkin väärin, eli on vain yksi valsakokoinen, niin se on tuollainen tummanruskea. Sitten on 2 miniponia. Toinen on tuollainen mustavalkopäinen ja toinen on sitten tuollainen laikukas, joka on tehty mikrovelvoasta.
Mä olin näille myös leikannut jo korvapalot valmiiksi tonne varastoon. Eli seuraavaksi pitäisi vaan ommella nää. Mutta nyt mä ainakin ensin pakkailen noin hepat tosta. Joo, tosiaan vielä kun muistin, niin tälle hepallehan piti ne tiedot keksiä. Ja mähän keksin siis koko nimen, rodun, sukupuolen, sit syntymäajan ja vähän luonnetta. Ja hänen nimekseen tuli Seho Calypso. No joo, mä laitan vähän valoja päälle, kun tuolla pihalla rupeaa tulemaan jo pimeä. Mutta nyt tosiaan vähän ompelen näitä korvia kasaan. Hepat tuli tosiaan pakattua. Käyn ne tässä parin päivän sisällä postittamassa. Ja nyt varmaan tänään vielä ompelen näille myyntihepoille korvat. Tässä kohtaa ennen kuin mä ompelen näitä korvia kiinni, niin mä tekstitän mun uutta videota, joka tulee olemaan hyytävien esittely. Tää on julkaistu jo aikaa sitten ennen kuin tää video, mitä mä nyt kuvaan, niin julkaistaan. Mutta tosiaan tekstitän tätä videota nyt loppuun. Tai ainakin jonkin verran eteenpäin. Mä oon about puolessa välissä tällä hetkellä, joten jatketaan siitä. Nyt mä lähden sitten kiinnittelemään noita korvia. Eli mä laitan kaikki nyt ensin nuppinaulalla kiinni ennen kuin mä sitten ompelen ne, jotta saadaan ne sitten oikeille paikoilleen. Tää korvien kiinnittely taitaakin nyt olla sitten viimeinen juttu, mitä mä tänään teen, niin kuin keppareiden suhteen. Että jätän sitten näiden heppojen jatkamisen jollekin muulle päivälle.
Nyt on kaikilla 3 hepällä korvat ja mä lopettelen tämän päivän kepparihommat nyt tähän. Mä vielä näytän nämä kaikki 3 heppaa tuossa yhdessä. Tohon vaiheeseen tosiaan sain noin myytihepat, eli niillä on korvat päässä. Seuraava vaihe olisi sitten kiinnittää harja, mutta se ei ole nyt tämän päivän homma. Tässä oli tällainen pieni work with me nyt tämän päivän ajalta. Halusin vähän kuvailla jotain noista joulutilareista ja sitten samaten näistä myytävistä nyt. Mä lopetan kepparihommat tosiaan tänään tähän ja jatkan illanviettoa. Joten me kuullaan sitten seuraavalla videolla. Ja se olisi siihen asti. Hei hei!